Morjesta vaan koko maailman golfaava kansa. Tällä kertaa päivitys tulee väylän numero 4 T-boxista. Niin kuin näette, hienot maisemat, joki näkyy taustalla tuolla noin ja tervetuloa vaan vieraspelaajat tänne käymään, jos olette käynyt. Tuossa takana näkyy myöskin tommonen T-boxi, missä ei ole vielä pintaa. Viime syksynä tehtiin 3. ja 4. väylälle tähän nämä punaisten T-boxit uusiksi ja nyt ne on vailla pintaa vielä. Ja nyt on tullut vähän kyselty, että mitä niiden kanssa tehdään ja koska ne saadaan kuntoon. No, nyt kerrotaan vähän siitä. Näiden T-boxien päälle tulee siirtonurmi. Ja siirtonurmi tarvii todella paljon vettä, että se pysyy hengissä, kun se tuohon laitetaan. Ja nyt kun meillä on ollut vähän alkukaudessa näiden siirtonurmien kuin vesien kanssa, kastelujärjestelmän kanssa ongelmia. Itse asiassa aika isoikin ongelmia. Liittyy sähköihin aika paljon. Niin ei ole vielä uskallettu laittaa sitä siirtonurmea tuohon päälle, ettei se vaan kuole, jos ei saada sinne vettä. Kun meidän tämä kastelujärjestelmä on semmoinen, että jos meillä on vuoto vaikka väylällä numero 8, niin meidän on ajettava puoli kenttää suurin piirtein alle sieltä paineettomaksi, että me saadaan se korjattua se vuoto sieltä. Ja silloin me ei pystytä kastelemaan väylän numero 4 T-boxia esimerkiksi ollenkaan. Täältä parannetaan koko ajan tätä meidän kastelujärjestelmää, sinne lisätään sulkuja ja sitten yritetään pilkkoa pienempiä paloja, että tällaista ei pääse tapahtumaan, mutta tällä hetkellä on vielä tilanne se. Nyt jos saadaan kaikki kuntoon kastelujärjestelmän osalta, niin näitä päästään todennäköisesti ensi viikolla tekemään näitä T-boxeja. Ja sitten sen jälkeen ne saadaan aika nopeasti peliin, kun ne saadaan ne siirtonurmet paikalleen. No toinen kastelujärjestelmään liittyvä juttu, mitkä on varmaan olette huomannut, siellä väylällä numero 8 on vuoto siellä keskellä väylää. Se on vähän semmoinen mystinen vuoto, koska vaikka se näyttää, että se vuotaisi sieltä ikään kuin kastelulaitteiden kohdalta, niin ei vuoda, kun ne on uusittu ja ne on korjattu ja tarkistettu moneen kertaan, niin se vesi ei tule sieltä, vaan se tulee jostain muualta. Tämänhetkinen epäily on se, että runkolinja kun on vanha, kun tämä on kerran saneerattu tämä kastelujärjestelmä joskus 25 vuotta sitten, tehty toiseen kertaan. Epäily on semmoinen, että siellä on runkolinjasta lähteviä vanhoja putkia, jotka meni siihen vanhaan kastelujärjestelmään. Ja ne on katkaistu vain kylmän viileästi. Ja niissä haaroissa on semmoiset magneettiventtiilit, mitkä on siellä maan alla, mitkä on vajetettu sinne ja minkä pitäisi sulkea se ikään kuin se katkaistun putken virtaus. No, nyt kun se on ollut siellä muhinut aikansa siellä maan alla, näitä on sitten niin pitkään paljon siellä maan alla, niin jos se magneettiventtiili vuotaa, niin se vanha putki, mikä on mennyt vanhaa kastelujärjestelmään, niin se vuotaa siellä nyt, kun sitä ei ole tulpattu. Ja ilmeisesti semmoinen vuoto meillä on. Mutta me ei olla vielä löydetty sitä, mistä ei voida kaivaa niin kuin summamutikas koko väylää auki, vaan meidän pitäisi löytää se paikka, missä vuotaa. Ja todennäköisesti se paikka on siinä väylällä numero 8. Luultavasti, tai onkin väylällä numero 8, mutta sen linjan suuntaisesti siis sitä tarkoitan. Ja seuraavaksi varmaan otetaan lämpökamera käyttöön ja yritetään sillä paikallistaa se, että jos löytyy se kohta, mistä se nousee ylös se vesi. Se on työn alla myöskin. Se vuoto on todella pieni. Meillä ei niin kuin järjestelmästä paineet edes hirveästi laske sen takia, että se vuotaa, mutta se vuotaa. Ja se on varma, että se ei ainakaan vähene se vuoto. Kastelujärjestelmän kanssa siis tehdään töitä ja siitä johtuen tiipaikkojen rakentaminen on vähän viivästynyt. Tai niiden siirtonurmien laitto on vähän viivästynyt. Mutta sen kanssa kamppaillaan koko ajan. No sitten väylä numero 3, se keltaisten ja valkoisten boksi. Siinähän nyt on ihan selvästi käynyt virhe rakennusvaiheessa. Sitä on ihan turha kiistää, koska se on painunut siitä keskeltä, missä menee kastelulinja,
se maa on tiivistetty vähän huonosti siitä kohtaa ja sen takia siinä on se painuma. No nyt sitä on sitten yritetty kaiken maailman viippaskonsteilla korjata ja nyt ollaan vähän tultu siihen tulokseen, että sitä ei nyt saada millään muulla korjattua, kun se on varmaankin otettava se pinta auki siitä ja tehtävä ikään kuin oikastava uusiksi se. Mutta se on sen verran isompi homma, että se siirretään nyt syksyyn. Se otettiin nyt käyttöön eilen se boksi. Pelataan se nyt sellaisena kuin se on. Yritetään pitää tiit semmoisessa paikassa, että ne on tasaisella, niin päästään pelaamaan kenttää vähän oikeamman mittaisena. No sitten tää greeni-asia. Eli tästä tuleekin pitkä video. Meillä on greeneillä näitä lumihomeläikkejä, niin kuin kaikki on huomannut, ketkä on käynyt pelaamassa. Tilannehan paranee niin kuin päivä päivältä. Joka päivä mennään parempaan suuntaan ja viikossakin on tapahtunut jo tosi paljon. Ne on pelaajan kannalta todella inhottavia ja ärsyttäviä. Pallo pomppii, ottaa korkeita pomppuja, vauhti lähtee pois, kääntää suuntaa ja vaikka mitä. Golfgreenin pitäisi olla aika tasainen, niin kuin tiedätte, ja mielellään myöskin aika nopea. No, tällä hetkellä sille tilanteelle ei voida mitään muuta tehdä kuin parhaamme, ja se tarkoittaa sitä, että meillä on todella kovat lannoitukset tällä hetkellä käynnissä ja kasvu on tosi kovaa greeneillä, ja ne yritetään kasvattaa mahdollisimman paljon niitä laikkuja. Ja mun mielestä ihan hyvällä menestykselläkin, että on menty tosi paljon eteenpäin. Meidän pitää muistaa kuitenkin, että nyt ollaan menossa toukokuun. No ollaan jo puolen välin yläpuolella, mutta kuitenkin toukokuuta vielä mennään. Eli meillä on ollut käytännössä ehkä parisen viikkoa tämmöistä lämmintä keliä. 2 viikkoa sitten taisi olla vielä pakkasta, jos en nyt ihan väärin muista yöllä. Tilanne on kuitenkin ihan hirveän paljon parempi kuin mitä se oli viime vuonna tähän aikaan. Ja varsinkin mitä se oli sitä edellisen vuonna tähän aikaan. Pikkusen kärsivällisyyttä, niin saadaan hieno kenttä tästä tehtyä vielä. Ja päästään hyvissä ajoin pelaamaan hyväkuntoisella kentällä. Kyllä se sieltä tulee. Luotetaan siihen. No tästä tuli nyt paljon asiaa ja pitkä video. Toivottavasti jaksoitte katsoa loppuun asti. Ja kelithän on ollut hienot, maisemat on hienot, väylillä on ihan kiva lyödä. Ne on ollut aika kovat, tulee hyvin rulleja, että tulee hyviä tuloksia myöskin. Maisemat on kauniit, niin kuin näkyy tuolla noin. Kävelin tähän 4 greenille jo tässä samalla höpöttäessä ja taustalla näkyy 5 ja joki taas. Ja on komeeta. Ei muuta kuin pelaamaan koskigolfia ja aikaa varaamaan ja tervetuloa vieraspelaajatkin tänne ja oikein hyvää loppuviikkoa. Tänään taitaa olla, mikä päivä? Torstai, kohan tänään on. Niin viettäkää oikein hauska viikonloppu kaikki.